Meillä on tässä Matleena Kuusniemi Nauris.fi vieraana. Mites, tuleeko mieleen, mikä olisi paras leffa ikinä? Mikä olisi paras leffa ikinä, niin ei tule ihan heti mieleen, mutta ne elokuvaohjaaja Jane Campion on semmoinen ohjaaja, jonka elokuvista ja TV-sarjoista mä oon aina tykännyt. Ja ne on, se on kuitenkin aika jo pitkän linjan tekijä, että niitä on katsellut nuorempana ja niitä on katsellut vieläkin. Et esimerkiksi se viimeisin sarja Top of the Lake oli musta tosi hieno ja sitten kaikki nämä pienot ja sitten joo, se on hyvä ohjaaja, koska sillä on semmoisia kummallisia aiheita ja ne on mun mielestä niin kuin tunnelmaltaan mielenkiintoisia ja vähän outoja ja niissä on hirveän hyviä naisrooleja aina ja ne on niin kuin moderneja ja mielenkiintoisia. Tykkään niistä, hänen elokuvistaan. Hyvä, kiitos.